Hyvät kuulijat, Kokkolan kaupunki on tullut sekä Suomessa että kansainvälisesti tunnetuksi valistuksen tukijana. Anders Chydenius, Adam Smithin edeltäjä ja ihmisen oikeuksien tukija mielipiteen vapaudesta elinkeino-oikeuksiin on sen tunnetun edustaja. Chydeniuksen toiminta toi kotikaupungille taloudellisia oikeuksia Ruotsi-Suomessa jo 1700-luvun puolivälissä, mutta hän oli myös avarakatseinen ihmisoikeuksien puolesta puhuja. Mutta miten tällaiseksi rohkeaksi ihmiseksi tullaan? Lucia Hagmanin nostaminen Kokkolan 400-vuotisjuhlien nimihenkilöksi on oivallinen asia. Ihmiseksi kasvetaan, vaikka ensisijainen vastuu lapsen ja nuoren kasvattamisesta onkin lapsen vanhemmilla ja perheellä, on yhteiskunnalla, siis meillä kaikilla, vastuumme tästä kehityksestä. Lapsiperheiden tukeminen on niin taloudellisesti kuin sosiaalisesti edelleen tärkeää. Neuvolatoiminnasta, varhaiskasvatuksesta, opetukseen ja harrastustoimintaa on se turvallinen kasvuympäristö, jossa tämän päivän Lucia Hagmanit ja Anders Chydeniukset kasvavat. Lapsen kasvaminen häntä tukevassa ja kunnioittavassa ilmapiirissä on hyvä alku oikeanlaiselle itsetunnolle, jossa on tilaa myös lapsen kasvamiselle ja oppimista kunnioittamaan sekä kanssaihmisiä että luontoa. Ihmiseksi kypsyminen kestää koko elämän. Aikuisten ihmisten käyttäytyminen on monella tavoin voimakkaassa muutoksessa. Perinteisesti nuoruuteen liittynyt uhmakas käyttäytyminen on jäänyt usealle ihmiselle elinikäiseksi malliksi. Pelätään vanhenemista, vaikka se on tunnetusti ainoa tapa elää pitkään. Ilmaisuvapauteen liittyy myös puhujan vastuu. Meidän on kunnioitettava sanoin ja teoin kanssaihmistemme ihmisoikeuksia. Painetun median, samoin kuin perinteisen sähköisen median osalta, vastuukysymykset ovat jo vakiintuneet. Uusin tulokas, sosiaalinen media, hakee vielä käyttäytymistapojaan. Suoraan puhumisen ja mustamaalaamisen tai maalittamisen välillä on ero. Kärjistäminen ja häpäiseminen ovat eri asioita, samoin kuin avoimuus ja tirkistely. Sekä poliittinen elämä että ihmisten yksityinen käyttäytyminen ovat osa samaa kokonaisuutta. Tässä on hyvä muistaa, että mallikäyttäytyminen on lapsen yleisin oppimisen muoto. Globalisaatio ja muukin kanssakäyminen tulevat olemaan osa tulevaisuuttamme, vaikka nyt se korona-aikana tuntuukin vähän kaukaiselta. Euroopan unioni on yhteistä uutta sisäaluettamme, niin kuin Pohjoismaat olivat vanhaan aikaan. Kulttuurit kohtaavat ja saavat vaikutteita toisiltaan. Kaikilla on annettava ja opittava. Meidän antimme tähän eurooppalaiseen eloon on pohjoismaisen hyvinvointiyhteiskunnan malli. Meillä on edelleenkin kansainvälisesti vertaillen hyvä perusluottamus toisimme ja ympäröivään yhteiskuntaan. Mutta se tarvitsee puolustuksensa. Ihmisten pelko nopeasti muuttuvassa maailmassa saa toisinaan epärationaalisia piirteitä. Yhdessä olemme edelleenkin vahvempia kuin yksinään. Globaalien ongelmien ratkaisemiseen, oli sitten kyseessä pandemia tai ilmastonmuutos, tarvitaan omien ponnistelujemme ohella myös kansainvälistä yhteistyötä. Tuen lämpimästi myös Chydenius-säätiön aloitetta demokratiakeskustelun nostamiseksi yhdeksi Suomen Pohjoismaiden neuvoston vuoden 2021 puheenjohtajakauden teemaksi. Demokratia on välttämätön osa kestävää kehitystä. Samalla pyydän esittää sydämelliset onnitteluni 400-vuotiaalle Kokkolalle. Hjärtliga gratulationer till det 400-åriga Karin Byk.